Jaha. Terve. Luukuna on melkoinen, on tuo myrsky, on tuo syysmyrsky nyt porukalla meillä. Tänään ajattelin tuota asioita, synkkiä asioita, niin tuota, Valtran pitää öljyt vaihtoon, moottoriöljyt, rasvata eli huolto. Rasvata eli huolto. Sitten pitää rasvata tuo keslakin. Ja sitten jos niitä koivuja jossain vaiheessa ruppaisi ajaa. Tai pitäisikin ruveta ajamaan mahdollisimman pikaisesti pois. Pikaistuksissa tehty on. Niin tota. Tämä näkee tämän toisinpäin, että keula on tuonne päin. Pyöritään sitä vähän aikoja. Tätä tehtiin minun ne huolto-osat tuohon no. Mä kesällä kävin, tai nyt kesälläkään ennen kuin tuota öljy mulla on tuolla on Valtra moottoriöljy. Sitten minä otin niitä Valtran suodattimet, öljyn suodattimien polttoainesuodattimet vaihtoja. Rasvata ja vähän katella sitä ja sitten tosiaan tii kärry ja kuormaa rasvata. Siitähän sitä sitten sillä lailla. Ja vähän tätä pöytteä raivata tuosta. Tehtiin ne huolto-osat tuolta. Joo. Jaha, melkoista ropinoa pitää vessaan, mutta en mä anna sen häiritä. Tässä nyt laskee tästä. Tämä on muuten ensimmäinen kerta, kun tällä tontilla huollettaan. No kyllähän minä rasvasin Valtran silloin, kun se tuuli, mutta ei ole öljyjä sillä tavalla vaihdettu oikein. Mutta historian pyörteessä ollaan tässä tuossa. Historia aamuhämärissä. Ova pattis. Tullut 19 litraa on tässä öljytila. Eli sieltähän tullut 19 litraa. Öljyä tullut. Sitä yrittää, että et ole tuluppa. Mikä helvetin tuluppa kuski minä. Jengoja ainakin. Pandu, jotka en tiedä mitä. Nyt lähti tuolla. Onhan tuot aika sakketa tuolla öljy. Aika sakketa öljy. Onko se tuo korkki, niin se paremmin tuntuu sinne uhkaan. Ei ole kyllä tarvinnut lisätä öljyä. Se pesi hän pitää. Pitääkö siihen toinen astia? Perkele taas tämän paljon. No ei kyllä se loppu just. Katsoin, että se vaatii toisen astian.
Se vähän lämpisi, jos pyörimään. Jääköhän tämä tähän? No taitas just käy. Hetkinen, se tuonne päin pitäisi avata. Aukeahan se. No eipä ole kovin kummasesti kiinni. Kyllä. Helppo juttu, tappa vanha tuttu, huppati huppati huppati. Tuo ponnen kylelle tullaan, tuosta aina ruilahtaa vähän. Tai jäsuahan simmin, no pitää vaan pyyhkiä ne pois. Pikkusen tullut sitä öljyä. No, alukonpa tyhjiksi. Sitten ne pitäis nämäkin muuten, nämähän olisi kirkkaat, pitäis olla nämä. Nämäkin on muolattu. Pitäisikö näihin olla läpinäkyvät? No ei ne oo kyllä, ne on metalliset. No, valuppa siinä! Antaa valua. Saisi tulla jonnin verran lirittää öljyä. Antapas liriitti. Oikein se on mitta tuohon, se väkisi tulloa tuosta. Mä ei tuohon nyt paljon ponnaikin. Antaa liruutto sen siihen. Voisi sillä aikaa irrottaa nuo polttoainesuorat. Niistäkin tulloa kyllä liruu. No ne mennään ne liruut, niin ne mennään tuosta sammaan oikeastaan. Tähän on tehty semmoset niin kuin kaukalo. Joo, niin mennään tuosta. Sen pitää alle ottaa astia. Onko tämä nyt samalla, niin kai tuonne tulisi oleva pattessa samalla. Ei lähde vielä käsi. Polttoainetta tulee. Tuosta putana, se on kyllä niin tiukka tuo, se ei kyllä lähde. Ei auki. Tuo kuppi tänne polttaa, ja suoratin tietysti. Kyllä se on tuo rantti tai tää yläreunassa on. No. Mikä se nyt on niin tiukalle? No.
kyllä se on samanlainen jäänsä. Mikä hänelle tarvike suodatin tämä? Tarvike on siellä vähän möyhneen on. Möyhnä mahaan. Niinpäs tuonne pöydälle. Toinen sitä pois. Puis, toinen puis. Tää kahtoista ohjekirjasta vielä tuo ilmaus, mitenkä tämä on jakajapumppu. Eli periaatteessa sitä ei hirveästi ilmailla tarvitse. Ohjekirjasta kato vinkkiä. What to do. Mäkin sit tullaan polttoaine, että ei näytä mikään tullut. Onpas sinnekin aika hyvällä kappuun. Erilaiset suodattimet. Mikähän lie oikein tarvike suodattimet. No akko tässä kyllä lukkuu. Toinen oli kyllä etumainen, oli takimainen on vaihdettu, etumaista ehkä ei ole. Tästä on kaksi tiivistettä pantu päällekkäin. Se on tiiviste. Voisi vaihtaa tämä O-renkaan tässä. Köntsillään tämä O-renkka. Siihen ja samoin voisi tehty tuon puntin. Puntti tutissa, niin siihenkin vaihtaa. Tässä on nimittäin tuossa. Tuossa on tuota O-rengas. Tuleepas sieltä. Tässä on tuo O-renkas tuossa. Tässä nyt ei ole mitään. Ties tässä. Tuon puhistaa tuon pöntövuon siinä ja tuohon uusi tiiviste. Ja tähän voisi uusia tiivisteen tähän punttiin ja tietysti tuohon tuo O-renkka. Tähän uusi tiiviste. Kumitiiviste. Pannaan sen kumitiiviste. Ei ole mitään ihmeellistä tässä. Mitään ihmeellistä, mitään nähdä. Uusi O-rengas vuosi. Tämä. Tuo voisi laittaa, tuossakin on nyt uusi O-rengas. Muin! Noin, pois. Tuohan se on tämä, tänne kun sölköttelee tuo ylemmän iso O-renka. Mutta ensin puhistan nuo kupit. Sitten ruvetta vaan sitä sölköttelemään.
Se pitäisi se isompi tiivisti soha tänne. Tänne tota pysymään tiellä. No lämpökkäkin on vierimpään piässä. Mitäs kun rupeat laittamaan se josta aina lähtee, että mä oon se isompi tiivistettä. Nyt se on siinä. Ja kun kiireen vilkko. No elähän nyt, älä kehto minulle, hurja. Toinen oli kyllä vanha näistä suodatti, ehkä toinen oli uudempi, toisessa oli Valtra Valmet, liekki alakuperäin. Mistäs tästä muuten tullo? No se tämä takimainen oli uusittu. Etusuodatin oli vanha. Tuo tulosuodatin. Se on siinä. Toinen. Toiselle sivulle. Käykö tämä miten mielellään siihen tämä? Jääkö teitä? Mä välillä nämä ei meinaa sitten kestä paikoille. Paneet, niin se luiskahtaa heti pois. Pysyt siihen siinä, en mie pysy kuulossa. En pysy. Kyllä niin polttoöljyssä tuo, jotta se ei sille. Ei se pysy. Puhdistetaanpas tuo uraa siitä. Se ei niin polttoöljy siitä, se ei tätä kuivataan siitä. Tivi. Suodattimen kanssa työntää, niin se tota... Suodattaa... Mennä ruppu ja se vuotaa siihen. No. Pysyksi. En mie pysyksi. Olisin nyt pysynyt siinä hetken ajan. Ei se nyt pysy siinä. Rulloo sitä siitä pois. Ei pysy, perkele. Mikäs sinä nyt on? Se laittoi vähän sen vaseliin sille. Jäi sinne sitten. Saisi olla suorassa siinä. Ei se pysy sinne nyt. Mä pelkeen. Lähtö sen tuon suodattimeen kanssa. Suodattimen piäli. Saisiko sen tässä ujutettua siihen? Jollain tavalla. Onkin, että on
Noin päin. No. Ja se mennään sitten tuota mutruvaa ja mutruille. Vai menisikö se sinne? Taisi se mennä. Kuulla, siitä pitäisi olla perkeä. Muuten tulee mihin. Tähän se nyt sanoo, sen kiristä. Eihän se saatana se hölöpsöttää. Ei perkele, en minä. Nyt se tuli homma muuten tuossa. Ei se siellä päinkään. Ei, hyvä mies. Minä en anna periksi. Ei se siellä päinkään. Ei, se on matkustellaan persreikkään saada. Tämä se on aina vittumainen tämä. Tämä millä meinossa survot. Keleette. Surpitta. Jääkö tuas jää? No. Jääkö nyt? Se kyllä, ei. Ei se ihan vinnun työntää, saatana. Sinnepä se tuli homma. Ei, se nyt ole sitten homma. Et tuota tarvitsisi pois puupökkäjä. Mikä helvetillä sen saisi tuoksi? Mä kaikki vittumasi homma tämän tiisi. Se ei sitten pysy siellä. Muutaman sekunnin pysyisi, jotta saisi tuon siihen, niin olisi silloin, kun se ei pysy siellä. Surpe loittuu sieltä. Ei pysy, ei varmasti en pysy, perkele. Mä kokeilen vähän rasvoa paneet. Kumma surpe loo tämä, kun se ei sitten... Auttakas vaseli. Menehän sinne nyt, menehän sinne. Pyssykkö. Nyt se jäi sinne, kyllä. Äkkiä tiivi. Äkkiä suora tiivi. No menen minä käsi. Mikä se nyt on? Perkele, että ennen suora tiivi. Turpo jo perkele. Otsu vittu. Nyt se taas kyllä. Mä en sen nyt. Enkä sano, tuo tietysti jäi vikapuolelle tuonne, mutta sen saa vielä pyöritetty. Tuohan se otti vastaan tuo ropun, pohjaropun kenen noin. Kyllä se nyt sinne meni. Varmaan tuossa on se ilmaruuvit on nuissa. Nythän tähän pitäisi jo laittamaan. Täällä laittaa tuo moottoriöljyn suodatti ensin siihen ja tätä pääsee täyttelemään öljyä.
Sitten minä katson nuo ilmausohjeet tuolta. Minä eilen katsoin jo tuolta, minulla on ohjekirjan ilmausohjeet, niin pitää vielä kerran tuota katsoa. Pistetäänpäs tämä nyt tästä jo pois. En missä on reikä, niin sitten tuloa reikä. Reikärengin perperis. Mä pitää minäkin tuolla rakliinillä suikuttaa lähtöä nuo öljyt tästä pois. Nyt öljyvää tässä ja polttoainetta. Ja tosiaankin tämä takimainen suodatin oli uusittu, mutta tämä oli varmaan aika vanha tämä. Kaiken kaikkiaan. Kaikenlaista. Öljyvalluu tuonne astiat on tuossa alla, niin siinä. Ja öljyväjäkki kerree pölyä vaan helvetisti. Siinä on öljyvä tuohon laitettu ja nyt laitetaan se paikalle. Eikö ole mene kierteen? No, lähden nyt sinä siihen. No. Mikäs nyt? Pohjaroppu paikalle ja öljyvä laittaa. Nyt minä katoin ohjeita tuosta ohjekirjasta. Eli tällä pitäisi nyt sitten minnekepäin tämä. Tämä oli kuin minnekepä. Sittenkö tämä, eikö se, mitenkä täällä? Tämä oli kuin minnekepä. Eikö se noin? Pump unit. Sillä öljyt on nyt. Onhan öljyt herra. Ja se nyt pitäisi aukaista nuo ilmausruuvit. Ruuvi. 11 milli. Eli ilmausruuvit aukaistaan perkele ruuva. Missä kohti on ilmausruuvi? On tuossa. Ja tuolla. Aukkat on 13. Suohanko käynti valtra ennen ikinä? Nyt puupia. No ei oo sekkä, ei. Nythän. Tuossa on 15. Käy. Erikoinen koko. No eikä sekki, se on 14. Mulla on 14, mikä tämä on oikein? Kyllä se tuolla nyt pitäisi aavata. Eli tuosta ensin lasketaan ilmat pihalle. Sillä on tuo, katsotaanpas pumppukos, pumppuniti.
tänne semmoisen kohtiin kiehattua, että se ei. Minä et uskonnakaan, että se. Tässä vähän pyöräätte tuota moottoria. Tänne semmoisen kohti tuo, että se ei tuonne mitään. No sitten se tästä. Pyöritetään tuosta vähän sen sitä. Värkki. Ei tajä toimi. Ettäkö sitä pyörää sitten vielä enempi tuota moottoria? Ei vaan niin mukaan. Tuon pumppuvan tuo yhden. Vielä pitäis vähän. Ei se alku. On sitten kyllä nyt tullut. Vieläkö sitä pitäis vähän. Minä. Otan vielä vähän sitten toi. Annapas se kiinni ja sitten aukaistaan toi. Sitten toi. No. En tiedä, tarvisiko tuo. Tarvisiko tuo, kun se on tuolla alla? Tuolla. Tarvitko tuo nyt välttämättä tuota ilmata? Kyllähän se tietysti on valunut alas tuosta tuo. Voisin tuo tietysti kokeilla. Lähtisikö tuo käynti?
Miltä se näyttää ja tuntuu? Ei tule vielä polttoaine. Pitää täältä voi tulla, kun ei siitä tule vielä. Eikö vieläkään tule? No pahempi. Eikö siitä? Ei tule hyvin. Vielä pitää pumpata. Pumpuinti. Perkele! Tullutko vieläkin polttamaan? Ei tule tuo. No mikäs perkele siitä? Ei vieläkään tule polttamaan. Mikästäkään se ei tuosta nyt tule. Pitäis tulla. Pitää, mutta kun ei tule. Onko se... Tuo, että se pitää olla vaan vähän auki. Pitäisähän sitä tulla silti. Silti niin tota... Tullutko vieläkään? Ei. No mikäs tässä nyt on? Perkele. Kusettaakin.
mä sitten kyllä tulee polttoainetta. Perkele. Tuosta tuli kyllä reippaasti. Mikäs seinä nyt on? Polttoainetta tulee. Pitäisikö se tuosta vai pitäisikö se vaan kokeilla käynti? Jos on paha aikoo hangata. Tässä tuo aukasta tuosta. Oikein käy siihenkin avain on vähän vaikea. Pitäisikö kokeilla? Periaatteessa pitäis kyllä lähteä. Pitäis lähteä. Pillun karvat! Mikä perkele, sä suodattimet söi tyhjäksi? No vähän vittu. Karvanen pillu. Mitäkö ne saatanat, minnekä se avoimen vittu meni nyt? Minua kun vähennin, et löyvä ennen. Mikä perkele, että ei lähde ilmaa. Siinä se on. Ilma on täällä ainakin. Perkele. Toisen en mä saatana siihen. Lähden tuonkin ilmaa tuo. Yksin tein siihen. Mikähän tässä nyt on? Korkelle. Enkä auki. No nyt tuli. Perkele. Mikä ilma? Ilma herru siellä. Melkein tuo syöttöpumppukin vielä tuosta aukastava. Ennen tämä asia korjaa. No, menehän nyt siihen.
Mä menen nyt kiinni. Ainakin tuli polttoainetta tästä. Olikohan olla öljyä? Karvainen pillu. No. Se öljyvä siellä on melkein puolessa. Pikkusen lisää, kun se on ilmattua. Se on niin hyvä se. Kerron voisin käypi tuossa. Haluaisin. Onpas tässä. Tuo se kovin, mutta se on sen auki siitä. Perkele, että ei vaan. Tuota vähän löytyy siitä lasku. Tullu on kyllä polttua. Kumpa tarvitaan? Nyt kun sen saisi kiinni, mutta kun tää ei sua, niin pitää tulla hirmuisen rehkeä perkele. En varmasti en anna tekkiä. Nyt se jo turpossa, eikä ennen tämä avain siitä. Perkele. Sanokko se mitä perkele? Lähtihän se käynti. Teoriassa näitä hirveästi tarvitsee ilmailla. Teoreettisesti tarkastuna hirveästi ilmailla. Ei tarvii niitä, ei. Ei. Lisätään loppuöljys. Perkele, se kyllä.
sisältössä. Alamerkissä. Mennään melkein tuo aski ja se nyt imastuu. Imastuu. Suodatin siihen nyt. Riittääkö tämä? Hyvät moottoriöljy, 10-30, eikö se on käynyt ihan mikään muu. Vaan 10-30. Se taitsi nyt kyllä ylämerkkiin meneekin papoksen nottuu. No, pitää pyörittelee ja kato. No sillä nyt siellä on käytännössä kaksikymppinen siellä. Käytännössä tuo kaksikymppinen siellä. Päättäisikö se nytkään? Tai katsella sitten tuon lampun kanssa vielä no. Vuotaako se mistä?
turbon asettua. Poru. Joo. Kyllä se nyt pelaa, ei siinä mitään. Oh, seuraavaksi tänne öljyn tarkistukselle ja rasvauksille jatketaan sitten. En ole ilmana, tai en ole tuohon vaihtanut polttoaineita suodattimien hetken. Mitenköhän se nyt tehdään, mutta muihan se tehdään sitten loppuun. Periaatteessahan tämä ei hirveästi ilmasta tarvitse niin kuin suuttimista tuo rivipumppu tarvittiin. No joskus oli Taavetin. No Taavetti oli just niin vetäis ilmat yhden kerran kun tuon laitin tuon. Laitan tuon No on kyyni. Mä pitän nyt olla hyvästi siinä ja tuon akun vois käyttää sen verran, että puhistais nuo navat siitä. Kyllä. Tuon vois sain vinkkiä, että tuo kytkin nesteen vois velille aina kerran vuossa vaihtoa tuosta. Mulla on ilmauslaite on tuolla, se pitää tehdä rasvailla nuo nivelet, akseli, nivellakselit ja mitäpäs muuta, eipä siinä nyt hirveästi muuta ole. Sitten pientä sipistelyä. Katsotaan sitä ja akselista tuosta katto öljyt ja sitten keulan nosto ylös ja rasvata etuakselia. Sitten tästä takanakin joku nippa oli. Nippendaali, humpadipappa, humppa, humppa. Jos on tuolla taka-akselissa on nippendaali. Joo.